Antero Hynynen, veli Matti Välimäki, Muay Drive. Tänään käydään nyrkkeilytekniikasta sellaista ihan perus jalan käyttöä apuna väistöliikkeessä. Ja tämä on ihan samaa liikettä, mitä me tehdään samalla kun me lyödään, niin meillä siellä tapahtuu jalkatyötä ja painon siirtoa. Ja nyt käydään vähän sitä läpi siitä näkökulmasta, että miten se toimii myös väistönä ja miten me voidaan hyödyntää sitä lyöntien väistämiseen. Mello näyttää nyt ensin tässä vähän, miten se jalkatyö menee. Ja ei muuta, niin katsotaan mistä on kyse. Saadaan sinne twistiä jalkoihin, saadaan kiertoa yläkroppaan. Silloin kun meidän yläkropassa on se pieni kierto, painonsiirto tapahtuu, niin silloin saadaan väistettyä lyöntejä. Ja tätä samalla tavalla niin siihen voisi lisätä lyönnit siihen mukaan, mutta nyt keskitytään tässä siihen, että väistetään pelkästään. Katsotaan vähän lähempää yläkroppa kuvakulmasta, että mitä se näyttää sitten, kun lyöntejä tulee kohti ja tehdään sieltä sitä samaa väistöliikettä. Eli hyvin pienellä liikkeellä niin saadaan aikaiseksi kroppaan sen verran kiertoa, että suoraan kohti tuleva lyönti menee ohi. Ja tämä sitten mahdollistaa jo tosi paljon erilaisia jatkotilanteita. Ja niitä voidaan katsoa sitten ehkä myöhemmissä videoissa. Mutta tässä oli tämän kerran ideanurkkaus, ei muuta kuin twistailemaan.